Morjesta vaan, se olisi sitten postinhakumatka alkoi tästä sitten. Ja täällä on nyt tämän näköistä, täällä on näin paljon lunta kun näette, katsotte tonne kun katsotte, niin täällä on lunta aika lailla. Ja tuolta paistaa aurinko vähän tuolta pilvestä ja mulla on kyllä noin arskat on silmillä sitten. Sitten mennään tästä sitten. Katsotaan, miten täällä on lunta nyt näin mukavasti. Ja tuolta se aurinko paistaa sitten, kun näette, niin sieltä se paistaa. Ja täällä, kun katsotte tuosta, täällä on lunta nyt jonkun verran. Täällä on lunta ja nämä puskat on tässä isot. Nämä pusikot tässä näin on isot. Hitsi ne on komeet, kun ne peittää tuosta tässä tätä pihajuttua. Ja sellaista lunta täällä on. Arskat mä otin, sit mä otin vaan tän pipon päähän tän, mikä tää on tää Jussi-pipon pelkästään päähän, kun täällä on niin aika lämmin sillain kulkee ja hyvin on sulanut, ei ole lunta paljon tiellä, kun on aurinko sulattanut hyvin tässä. Päästään menemään ja katsomaan näitä. Arskat mä otin. Joo, täällä ollaan. Morjesta vaan kaikille, täällä ollaan, morjesta vaan sinne. Sinne täällä ollaan ja mennään tässä tietä pitkin kovaa kyytiä ja sieltä se aurinko paistelee tuolta noin. Joo, sellaista. Joo, katsellaan taas minkälaista postipakettia saadaan aikaiseksi. Hitto kun jalkaa syhyttää siihen malin, jalkaakin syhyttää. Mut joo, lähdetään hakemaan postipakettia ja postipaketteja, kun 3 kappaletta olisi postipakettia. Olis 3 kappaletta postipakettia pitäis hakea, niin katsotaan saaks mä kerralla kaikki vai joudunko mä toisen kerran, 2 kertaa kulkeen tässä edestakaisin tästä hakeen postipakettia noin vähän yli kilsan edestakaisin 2 kertaa. Mut se jää nähtäväksi. Mut nyt minä menen hakeen postipakettia. Kiitos lahjoittaneille etukäteen. Nyt hakeen postipakettia. Täällä mennään, aurinko paistaa, ilma on lämmin, 5/5, ei tuule oikein paljon mitään, vähän tuulee, ei paljon mitenkään. Aurinko paistaa, ilma on 5/5, se on tänään haettava paketikku. Huomenna voi tulla vettä, ne on luvattu perjantaiksi sateita, lunta ja vettä. Mutta onneksi, silloin ei tarvi liikkua. Nyt liikutaan ja huomenna jos sataa, niin silloin ei tarvi liikkua näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.